koira kalastaa. Haaki on siellä kiinni ihan tuossa pienessä. Pienessä tuossa 500 teetteessä, 5,5 senttisessä. No kylläpä vettä. Vekkä, kylläpä vekkä. Siinä on ihan mukavan kokoinen kuhoja. No niin, tässä ollaan. Tää on iltapistolla. Joessa vähän eri paikassa nyt jo. Sieltähän kuhaa. Kuhaa tuli jo. 502 Fireetikerin väriin. Viehen. Vielä on taas kuhaa. Kuhaa, että tässä on. Tässä on näitä. Katsokkepas mihinkä se kuha otti. Elikkä meillä on siellä fish fry. Sitten kuha uimaa. Tuommoinen vihreä oranssi fish fry. Tuossa isommassa koossa ja tämä toimii kuhalle sekä ahvenelle. Paisti ahvehan siltä tuli. Otetaan siitä paisti ahve ja siinä pishuntteli. Teette he vihreä se apporre nappasi. Tää ottu sitä paisti ahven tuostakin. Tuos. Niin ne on ahvenia tuossa montussa näköjään. Että nyt muutama paisti ahventi. Nyt on hullu. Hullu on siiman päässä. On kuule sitkeä haaki. Eihän tämä ole haaki. Mitä? Juha! Tämähän on taimen. Taimen. Katsokaa ihmiset, kuinka kaunis taimen. Katsokaa. Luonnon taimen on. Onpa hieno kala. Huhhuh. Ja se tuli. Elikkä. Tämä otti jikkiin. Fish Hunter TT. Hopea. Hoppe. Tuommoinen. Oranssi tuota maha. Se piästetään takaisin, niin on komia taime. No niin, piästettäpäs taime uimma. Sinne lähti. Joo, ei oo vielä perhovehkesi, ei oo taime vielä ottanut. Tullu jo, että se siihen salakan näköisse. Salakan näköisse jikki. Pisunter teetehen, niin ottaa siihen hopia, missä on vähän oranssia mahassa, niin siihen on tuntunut ottava, että minä on tiellä kahtokkehan nyt, niin tiellä minä oon, tiellä minä rymyän tiellä veessä kahluun vuottet vielä. Tosiaan pomo on tuolla. Sieltä löytyy 40, lähemmäs 50 vuoden perhokalastuskokemus. Siellä on seuraava potilas.
Taimenhan se on. Sama viehe. Vishunter teette. Näkyy suus. Joo, Kärnän koskella tosiaan on tässä oltu ja vähän koetettu ja saldona kolme taimenta, että minä saan tuossa kaksi ja pomo saa yhden ja jotta salista saattiin kuitenkin ja vielä tullaan tänne uudestaan niin joskus niin koettelemaan. Joo, se oli Kärnän koskella oltiin tosiaan ja siellä vähän saattiin nyt, sain nyt ensimmäiset tosiaan luonnontaimenet ja homma jatkuu sillä, että ensi viikolla varmaan tullaan taas uusi paikka. Näitä tullaan kiertämään nyt näitä koskia tässä ja jalokalapaikka ja perhokalastusta sun muuta ja ja sitten tullaan mulle kun tullaan tuo suppilaata, kalastussuppilaata, niin sitten lähdetään sen kanssa vähän ekstraemmin, niin kalastussuppilaavalla lähdetään sitten niin pinturihaukkeen. Ja sitten varmaan työn puolesta tullaan vielä tuonne niin meille työpaikalle sitten niin kalastushommi, niin tuo kelluntarengas, niin semmoistakin on vielä tulevaisuudessa tässä nyt luvassa. Kaiken näköistä mukavata juttua on luvassa ja ei mitään, Satte, sä säässä tässä vielä iltajikkailut ja sitten sauna. Eihän tässä sen kummasempaa. Ja lopetellaan tämä jakso vaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. OneYear.fi Spin Tube Mikado.